Lunta vielä tupruttelee tuolla ulkona ja tammikuun loppua tässä mennään, mutta kevät tulee varmaan nopeammin kuin kukaan meistä osaa sitä odottaakaan. Ja kevät tuo tullessaan Nokialle jälleen Nokian messut. Muistanko aina oikein, onko ne jo 17 Nokian messut? Taitaa olla tämä 7. Olisiko tällä kertaa menossa? Joo, siitä edesi, eikö vaan Henry, tämmöinen Nokia palveleja tekee, tai tekee ja palveleja näyttely joskus aikana, mä ainakin muistelisin näin. Joo, näillähän on pitkät perinteet. Aikanaan Nuorkauppakamari ja Yrittäjäjärjestö yhdessä teki näitä, ja sitten nyt viime vuosina Yrittäjäjärjestö yhteistyössä kaupungin kanssa. Että tosiaan näillä on pitkä perinne. Ainakin nämä kaksi viimeistä messutapahtumaa, 2006 ja 2009, on ollut mittasuhteiltaan jo ihan todellakin oikeat messut, noin 15 000 kävijän ja yli 100 näyttelijäasettajan voimin. Jari Haapaniemi, messupäällikkö, Nokian yrittäjäedustaja, millainen rupeama tai ponnistus tämä on Nokian yrittäjäyhdistykselle? Tämä on merkittävä ponnistus. Tämä on kuitenkin pirkanmaalaistakin merkittävä tapahtuma, liikuttaa noin 500 000 ihmistä. Että, ja kun tämä tehdään käytännössä vapaaehtoistoimin yrittäjien toimesta, niin tämä vaatii paljon talkootyötä kaikilta. Anu, sä oot ollut myöskin messuilla mukana jo useampaan kertaan. Minkälainen merkitys tällä tapahtumalla on sitten kaupungin elinkeinopuolen näkövinkkelistä? Joo, tämä messut on todella tärkeä tapahtuma koko Nokian imakon kannalta ja nimenomaan meidän yrittäjien kannalta. Eli tässä me voidaan näyttää koko Suomelle, pirkanmaalaisille ja nokialaisillekin, että mitä täällä osataan ja miten me täällä tehdään asioita hyvässä hengessä. No, tapahtuma on kävijöille ilmaistapahtuma. Onko Henry sillä joku erityinen syy? No, tämä on erittäin tärkeää, että saadaan kaupunkilaiset liikkeelle messulle ja ollaan tästä yrittäjän kanssa keskusteltu tästä, että laitetaanko pääsymaksu vai ei. Ja kaupungin kannalta on tullut tämmöinen toivomus, että nämä olisi pääsymaksuttomat, niin saadaan tosiaan väki liikkeelle ja että väki tungeksii messuilla. Ja sillä on varmaan taas sitten näyttelijäasettajille oma merkityksensä, että voi varmasti luvata syvällä rintaäänellä, että väkeä tulee siellä pörräämään. Pirjo Lammi, messusihteeri, teet näitä käytännön töitä ja hoidat muun muassa messupaikkamyyntiä. No, miltä tällä hetkellä näyttää? Tuleeko väkeä pörräämään ja tuleeko näyttelijäasettajia hyvin paikalle? Voi vastata, että tulee. Tällä hetkellä näistä meidän markkinapaikoista, siis ulkopaikoista, on myyty lähes 70% ja yli 60% reilusti jo messupaikoista. Vielä on jäljellä, mutta kiirettä pitää, parhaat menee ensin. Niin, ja kyllähän meidän yrittäjien pitää muistaa, että on aika monen media, jos ajatellaan näin, että tapaa noin 15 000 asiakasta kerralla ja pystyy tuomaan omia palveluitaan ja taitojaan esille. Anu, minkälaisia vinkkejä antaisit messuille lähtiöille? Se on kumminkin markkinointitapahtuma ja sinne kannattaa mennä tosissaan, eikö vaan? Kyllä, tosissaan ja iloisella mielellä. Eli nyt on se näytön paikka. Eli kaikki nokialaiset yrittäjät, uudet varsinkin, jos te haluatte itsenne tietoisuuteen, niin tulkaa messuille hyvällä iloisella mielellä, hyvällä palveluasenteella. Ja näytetään, mitä me osataan. Näin tehdään, näytetään, mitä osataan ja toivotaan meille ja kaikille nokialaisille hyviä messuja. Kiitos teille.